laitos. Niin. Saavumme juuri kenttäbaariin. Saavumme juuri Converse-lavalle. Converse-lavalle kenttäbaariin. Se on vielä kukaan, eikä se ole. Tässä myy jaloa viinaa selkeästi. Hyvin on tyytyväistä. Tonne maksetaan. Tonne maksetaan. Tonne, jep. Onnellinen jalkoa saaja. Saaja, myyjä. Tuolla tarjolla eikö? Eikö siinä patsi? 1 euro. Ei tonne juuri missään. Tää on hyvä lopettaa.